Moro! Mä oon Tammisen Saku ja tervetuloa mun kanssa tutustumaan 3D-tulostamisen ihmeelliseen maailmaan. Meillä nimittäin Karhunparroissa on jäsenenä Riikosen Tomi. Tomi on aika seppä tämän asian kanssa. Ja no, jos totta puhutaan, Tomi on seppä aika monessa asiassa. Sen takia hänellä on kerhon sisällä lempinimi Pelle Peloton. Tomi on myös yksi hauskimmista ihmisistä, jonka mä tunnen, joten tämän videon tekeminen tulee olemaan todella hauskaa, mutta todella vaikea leikata. Joten jos tuleva video vaikuttaa vähän pätkityltä ja enemmän editoidulta kuin edellinen, niin ei mitään hätää. Sinä on vaan leikattu enemmän rääkymiset ja nauramiset pois. Otat senttiä muistaakseen. Viikonlopussa tein iteksi. Se oli semmonen vähän villi visio silloin, mutta sit. Valo, mutta minä otin sen irti sieltä ja No niin, moro Tomi. no terve. Me tänne ton Samin kanssa pöllähdettiin nyt tänne Mikkeliin ja sä oot täällä. Ja me ollaan nyt sun verstaalla. Tää on pieni verstas, mutta Joo. tapahtuu isoja asioita. No. Joo. No tää sun verstas on sun tukikohta. Sä teet täällä nyt tätä 3D-tulostusta. Mistä tää niin kun ajatus ja idea niin kun tähän lähti aikoinaan? No ihan siinä aina ollut pikkupojasta haave kuitenkin pienoisjunaratoihin ja ne, niin kuin kaikki tietää, niin nämä on ihan jumalattoman kalliita. Joo. No, sitten kun nämä vehkeet nykyisin tämmöisiä, että pystyy itse tekemään, niin siitähän se ajatus sitten lähti. Joo. No kauan sä nyt oot niinku tulostellut 3D-tulostimella? Kauan. Mitä mä sanoisin? Rapia 10 vuotta. Noniin, joo. Ja tuossa sun takanakin näkyy ainakin monille mun ikäisille ja vanhemmille tuttu hahmo, Rautajätti. Ja toi on niin kuin 3D-tulostimella tehty. Mutta ei tietenkään varmaan niin kuin yhtäjaksoisesti, vai? Onko tuossa paljon eri pieniä osia? Joo, se on pienissä palasissa kyhätty ja sitten liimattu kasaan. Ja maalataan sitten, hiotaan vähän sen ja liimataan kasaan. Joo. No, mä tuossa alussa puhuinkin siitä, että meille monille tulee arkisesti, jos me aletaan kokoamaan Jyskiä tai Ikeaa, niin saattaa pienet ärsyttävät palat puuttua tai hukkua. Niin onko tämä niin kun myös auttanut sua arjessa niin kun just, että jos tulee niin kun ajatuksena, että nyt mä kokoon tai teen jotain, niin sä pystyt niin kun tulostimella sitten tulostaa ja vaikka ole lähtemättä kauppaan ollenkaan, että sä saat tehtyä jotain pelkästään 3D-tulostimella. On siis joo. Esimerkiksi IKEA-osiin, niin niitähän löytyy netistä pilvipimeä kaikkia tiedostoja, että sä pystyt tekemään ne itse kaikki kotona. Joo. No onko tässä niin kuin, sulla harrastuksessakin näkyy niin kuin paljon niin kuin tämmöistä
sä puhuit asiakastöistä, niin sä oot tulostellut myös asiakkaille näitä tavaroita. Kyllä, siis no ne tavarat, mitä asiakkaille tietysti menee, niin ne on sitten ihan omaa designia, että siis kun siinäkin menee se alue kuitenkin on aika jyrkkä välillä, että kopiointia ja niin sanottua plagiointiahan ei saa harrastaa, että siitä joutuu sitten vähän sanomista, tulee varmastikin, että mutta sitten, että omat tekeleet, niin niitä sitten myyvää tietenkin. Ja sulla on tosiaan täällä tämmöisiä tauluja, mikä sä oot ihan täysin tehnyt tuolla tulostimella. Joo, siis nämä on ihan kokeilun vuoksi, että kun hommasin nuo eri väritulostushommat, niin katoin, että mitä kaikkea sillä pystyy tekemään. Ja nämä on tietysti semmoisia, että nämä on valmis tiedosta ja nämä näin. Ja pääsin harjoittelemaan niille. Ja et ihan omaksi ilokseen tein näitä. Joo. No hei, hienon näköistä kyllä. Ja sulla ei täällä niin vielä tämmönen pikkukylä. Ja tääkin on täysin tehty 3D-tulostimella. Joo, siis. No, koneet tekee miekahon vieristä, että ei se sen kummosempi oikeastaan. Että. Onko sä itse suunnitellut nämä talot ja pistänyt sinne tietokoneelle vai onko nämä valmiina jossain? Joo, nämä löytyy ihan suoraan valmiina nämä tiijustot ja sitten niitä, jos tarpeen haluaa vähän muokkailla, niin pystyy muokkailemaan, että ei siinä sen kummosempi. Mutta muuten nämä on ihan suora valmis mallihan nämä, että iskee vaan koneeseen ja tulostellaan pihalle. Ja mitäs tämmöisen niin kun tulostamisen maksaa? No nyt kysyit kyllä sellaisen kysymyksen, että no hintaa nyt on, en osaa kyllä sanoa tiedämiä hintoja, mutta Noin suurin piirtein 5 euroa, 10 euroa vai mennäänkö jonnekin 50? Siis pelkillä materiaaleilla niin puhutaan jossain ihan kympeissä. Että niitä luokkiahan se on, mutta sitten jos niinku miettii, että kaikki nämä niinku tilaat, tavarat ja näin poispäin laitat koneeseen, niin kyllähän se niinku hintahan on sitten ihan toinen, että sähköt ja kaikki nämä tämmöiset kulut ja sitten langanvaihat ja nämä tämmöiset, niin siinähän tulee materiaalihukkaa ja kaikkea tämmöistä tietenkin ja näin poispäin, että on se hinta ihan toisenlainen, mutta siis pelkkä langan materiaali on pyöreästi jossain 3 ja 5 välissä. Niin, että aloittelijoille tiedoksi ja harrastukseen kiinnostuneille, niin kuinka paljon esimerkiksi sulla sun ensimmäinen kone maksoi? No ihan ensimmäinen kone, no nyt kyllä meni, ei vittu, en mä tiedä. Taas vaikeita kysymyksiä. Ihan ensimmäinen kone maksoi karkeasti semmoinen 200 luokkia. 200 euron luokkia, sitä se oli, että. Ja sitten sitä ruvettiin modailemaan tietysti ja vähän muokkailemaan. Nämä nykyiset koneet, mitä oli, niin nämä on 400-500 euron luokkaa. Että laatu on sitten vähän jo parempaa. Että nämä on niitä ensimmäisillä koneilla, mitä nämä on nyt tässä tulostettu, niin nämä on vähän sen näköisiäkin tietysti, että on se laatu kehittynyt ihan toisella lailla, että saa jo siistimpää jälkeenkin. Joo. No hei, minä kiitän Tomi ja kiitos työstä, mitä teet kerhon eteen. Me ollaan Tomilta saatu paljon hienoja juttuja juuri nimenomaan tällä 3D-tulostimella ja hienoa työtä olet tehnyt kerhon eteen. Kiitoksia siitä. Joo, ei mitään, kiitoksia. Kiva, kun kävitte. Joo, kiitos. Tomille vielä oikein iso kiitos, kun näytti minkälaista se 3D-tulostaminen on käytännössä ja mitä kaikkea pystyy sillä kehittämään. Iso kiitos vielä, että näytit Mikkelissä vähän paikkoja ja veit museoon. Oli hieno kokemus. Ja hei, niin kuin mä alussa puhuin siitä, että Tomi on aika seppä, niin Tomi teki saippua ja antoi mulle ja Samille. Itse tehty palasaippua, aineksia en tiedä, mutta uskallan käyttää. Hei, jos sua kiinnostaa ja haluat tilata Tomilta tavaraa, tai sulla on vaikka joku idea, minkä haluat, että Tomi toteuttaa, niin ota yhteyttä Tomiin hänen Instagramissaan, joka on tämä.
Mä oon Tammisen Saku ja kiitos kun katsoit videon. Jos kiinnostaa kerhotoiminta tai mikä tää karhunparrat on, vieraile meidän nettisivuilla karhunparrat.fi. Ei mitään, se on moro.